Se, missä pintamerkkejä ei käytetä. Yleisenä käytäntönä on, että pintamerkkejä ei merkitä seuraavissa tapauksissa. Portatut ja lävistetyt reiät, pienet viisteet, väisteet ja pääteurat, kulmapyöristykset, joiden pinnan laadulla ei ole merkitystä kappaleen väsymyslujuuteen, kierteet, ruuvien ja tappien päät, ruuvien urat, kiilaurat, meistetyt, leikatut ja valsatut pinnat. Ja kun pinnan laatu käy selville jo ainesmerkinnässä, esimerkiksi vedetty akseli tai hopeateräs. Pinnan karheuden ja toleranssin riippuvuus. Taulukon arvot ovat suuntaa antavia silloin, kun pinnan karheudella ei ole asetettu erityisiä toiminnallisia vaatimuksia. Puhutaan halkaisija-alueesta, esimerkiksi akseli, jonka halkaisija on vaikka 80 milliä ja tarkkuusluokka tai toleranssiaste on 5. Voidaan puhua siitä, että on 0,8 tai 1,6 RA-arvo. Mitä tarkoittaa putken laippapinnan tiivistepinnalle merkityssä pinnankarheusvaatimuksessa rengaistettu merkintä C? Eli tässä olisi ensimmäinen kysymys. Aikaisemmista dioista tämä jo selviää. Eli merkintä edellyttää pinnan koneistusta siten, että pinnan karheuden keskipoikkeama ei saa olla suurempi kuin RA-arvo 3,2 eli 3,2 mikrometriä. Pinnan karheusmerkinnän juuressa sen oikealla puolella on paikka merkinnälle, joka ilmaisee pinnan karheuden luonnetta. Merkintä C tarkoittaa pinnan karheuden niin sanotut naarmut ovat suunnilleen ympyrämäisesti keskipisteeseen nähden. Urien suuntautuminen parantaa tiivistepinnan toimivuutta. Seuraava kysymys. Mitä tarkoittaa polttomoottorin sylinteriputken sisäpinnalle asetettu pinnankarheusvaatimus? Eli pintamerkki on tässä. Alalla on X ja RA 0,4 ja RSK on miinus 0,5 milliä. Tämä tarkoittaa sitä, että merkintä edellyttää pinnan koneistusta siten, että pinnan karheuden keskipoikkeama RA ei saa olla suurempi kuin 0,4 mikrometriä. Ja profiilin suuntautuneisuus RSK on miinus 0,5, jolloin profiilin laaksot ovat huomattavasti syvempiä kuin profiilin huiput. Eli näkyy tässä kuvassa. Pinnankarheusmerkinnän juuressa sen oikealla puolella on paikka merkinnälle, joka ilmaisee pinnan karheuden luonnetta. Merkintä X tarkoittaa pinnan karheudessa sitä, että naarmut ovat ristikkäisiä. Eli tämmöisiä. Urien suuntautuminen ja profiilin negatiivinen suuntautuneisuus parantavat voitelua. Sitten kun puhutaan vanhoista pintamerkeistä, joihin itsekin olen törmännyt, nämä kuvat ovat yleensä 60-70-luvuilta. Ja minkä takia näitä käydään läpi, johtuu nimenomaan siitä, että jossain vaiheessa voi tulla, jos toimit suunnittelijana tai näiden kuvien parissa, vastaan semmoisia kuvia, joissa on käytetty vanhoja merkintöjä. Eli piirustuksen päiväys ratkaisee aika paljon. Jos kuva revisioidaan, yhden pintamerkin osalta on myös kaikki muut pintamerkit revisoitava vastaamaan uutta merkintätapaa. Eli tässä on vanhoja merkintätapoja. Puhutaan alaspäin sojottavista kolmioista ja muista merkinnöistä. Tämä kun muistaa, että kolmio ja montako niitä on ja mitä siinä kolmion päällä on, kuvastaa sitä, mikä suuruinen